poliisien kesäkodissa Lauttasaaressa voit järjestää huikeat yksityis- tai yritystilaisuudet meren sinisissä maisemissa ympäri vuoden. Meillä onnistuu kaikenlaiset tapahtumat häistä sukujuhliin ja saunailloista koulutustilaisuuksiin. Vuokraamme käyttöönne rannassa sijaitsevaa saunarakennusta, jonka kaksi puulämmitteistä saunaa takkatiloineen soveltuvat pienempiin, noin 20 hengen iltamiin. Myös uimaan pääsee vaivattomasti. Ympäristö on mitä rauhallisinta kaupungin puistoaluetta vain 5,5 kilometriä Helsingin rautatieasemalta. Toinen vuokratilamme on päärakennus, jossa onnistuu upeat tilaisuudet jopa 180 vieraalle. Meillä järjestettäviin tilaisuuksiin saat tuoda haluamasi pitopalvelun sekä omat alkoholijuomat. Tilat ovat avarat ja yhtenäiset. Kaikki juhlavieraat mahtuvat samaan isoon juhlasaliin. Katso sivultamme varaustilanne, vuokrahinnasto sekä muut talon ohjeet. Tervetuloa tutustumaan tiloihimme.